tekemässä tapahtumasarjaa yhdessä muiden järjestöjen kanssa Turussa, Tampereella ja Helsingissä, koska me ollaan saatu vieraaksemme Ruben Valencia Nunes Oaxacasta, joka toimii siellä vokaalijärjestössä. Ja ehkä taustaa siihen, että minkä takia me ollaan Ruben kutsuttu, niin kerron sen verran, että meidän järjestöllä nyt sattuu olemaan sellainen purjelaiva nimeltä Estelle, ja meidän suunnitelmissa on sillä purjehtia joskus Meksikoon. Ja nyt me tehdään tiedotustyötä liittyen Meksikon yhteiskunnan alkuperäiskansojen oikeuksiin ja sen semmoiseen, ja tätä meidän tiedotustyötä sitten auttaa tällä kertaa Ruben ihan omakohtaisilla tarinoillansa sieltä. Meillä on myös nettisivut vielä työn alla, mutta siellä on jo jonkin verran materiaaleja, niin tullaan taas päivittäin. Ne keskittyy Meksikoon, kertoo sieltä vähän vaihtoehtoisempia uutisia. Sellainen nettisivu kuin toinenmeksiko.org. Täällä on niitä esitteitä, voitte napata mukaan ja lukea pikkasen, että mistä on kyse. Siellä on aika lailla samanlaista materiaalia tai tarkoitus tulla samanlaista materiaalia kuin mitä niin kuin tämän illan teema on. Ja tänään tosiaan Ruben kertoo meille ihmisoikeustilanteesta Meksikossa, erityisesti Oaxacasta, ja poliittisen protestin kriminalisoinnista siellä. Eli siitä häirinnästä, mitä poliittiset liikkeet kohtaa. Ja samaten sitten tietysti, jottei kaikki olisi ihan synkkää, niin tietysti Ruben kertoo myös, että kuinka sitten liikkeet siellä toimii, minkälaisia uusia innovatiivisia järjestäytymisen ja toiminnan muotoja he on kehittänyt. Mutta eipä kai muuta tässä sen enempää, että lasketaan sitten ennemminkin Ruben ääneen. Sen vielä sanon, että tässä on joitakin postikortteja, valokuvia, joita voi ottaa tai ostaa euro, pari tai jonkinlainen lahjoitus, minkä nyt haluaakaan antaa. Sinne voi ihan muutenkin lahjoittaa rahaa, että se menee suoraan vokaalijärjestölle, josta Ruben tulee. Tuossa on vielä sitten mukana lappuja, joissa on meidän kerättyjen numeroita. Jos ei nyt ole rahaa, niin voi ottaa siitä sitten lapun mukaan ja lahjoittaa myöhemmin. Hyvä. Kiitos. Ja lasketaan Ruben ääneen. Bueno, pues buenas tardes a todos y todas por estar aquí. Quisiera sobre todo agradecer al colectivo Estel, al Gidi y a todos los que han hecho posible que pueda estar acá en Finlandia compartiendo con ustedes. Hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos mun puolesta, että saan olla täällä ja kiitos erityisesti Jyrille ja Uusi Tuuli-järjestölle, että on kiva olla täällä. Antes de empezar a hablar sobre la APO, quisiera comenzar diciéndoles que desde el 2005 a nivel nacional había ya una lucha de resistencia en contra del intento de despojo de los recursos naturales de los pueblos y la defensa de los espacios públicos. Eli ennen kuin aloitan kertomaan Apposta, josta hän kertoo myöhemmin, niin haluan mainita, että jo ennen vuotta 2005 oli vastarintaa tällaista julkisten tilojen valtaamisen ja luonnonvarojen hyväksikäyttöä vastaan. Desde el 2005 se agudizó el neoliberalismo para intentar privatizar la educación, la energía eléctrica y el petróleo.
Eli 2005 vuodesta saakka sitten on ollut pyritty yksityistämään koulutusta ja öljyä. Al mismo tiempo que los gobiernos de Canadá, Estados Unidos y corporaciones de Europa y de Asia intentaban, aliados con el gobierno federal, imponer proyectos transnacionales en el sur de México. Eli Kanada, Estados Unidos, Asia Kanada ja Yhdysvallat ja Aasia y corporaciones europeas. ja eurooppalaiset yhtiöt yrittivät tuoda tämmöisiä ylikansallisia yhtiöitä hakemaan voittoa Meksikon öljystä. Lo de complicidad con los gobiernos en México. Sinne suunniteltiin monenlaisia suurhankkeita, osin ehkä kehitysyhteistyötyönäkin, mutta niin kuin, että se olisi hyödyttänyt eniten näitä isoja yrityksiä. También hubo desde el 2005 una resistencia muy grande ante estos proyectos, ¿no? Näitä projekteja vastaan vuodesta 2005 alkaen on ollut vastarintaa näillä alueilla. Es así, en medio de todo este agudizamiento del neoliberalismo, que en Oaxaca imponen a un gobernador que se llama Ulises Ruiz. Ulises Ruiz on Oaxacan osavaltion kuvernööri, joka on tätä kaikkea ollut edistämässä ja toimeenpanemassa. Que hubo una gran inconformidad de la población en el 2005, que intentó a través de las elecciones que no ganara este gobernador, pero hubo un gran fraude. Jo 2005 vuonna oli vaalit, joissa tämä Ulises voitti, mutta ne vaalit eivät olleet rehellisiä. En Oaxaca, tal vez los que no conocen un poco México, Oaxaca tiene aproximadamente 3,5 millones de habitantes. Oaxacan osavaltiossa on noin 3,5 miljoonaa asukasta. Estamos al sur de México. Se sijaitsee Etelä-Meksikossa. Colindamos con Chiapas y con Guerrero. Naapuriosavaltioina on De Chiapas y Guerrero. Chiapas ja Guerrero. En esta parte del sur se concentran la mayor parte de recursos naturales del país. Tällä alueella on suurin osa maan luonnonvaroista. Y en la entrada de este gobernador empezó una política de modernización, tanto en la ciudad como con alianza con empresas transnacionales, tratar de apoderarse de los recursos. Ja näiden vaalien jälkeen tämä kuvernööri aloitti sellaisen politiikan sekä Oaxacan kaupungin että näiden ylikansallisten yhtiöiden kanssa käyttääkseen näitä luonnonvaroja, joita siellä on paljon. Su política de gobierno la definió como sin bloqueos, sin marchas y sin plantones. Tämä kuvernöörin vaalilauseena oli, että ei mielenosoituksia eikä vastalauseita. Eikä protestileirejä. Ei protestileirejä. Siellä on ollut perinteenä, että on aika usein tai joka vuosi melkein opettajat ainakin mennyt lakkoon ja pitänyt protestileiriä.